Tää on kyllä aika rankka. Morjesta pöytään, se on Miksu täällä. Lähdetään haastevideoiden pariin ja mulla on tässä mukana Minna, tekee omaa YouTube-kanavaa nimellä Catchmium. Hei San! Mä laitan siihen linkin alas, voit käydä tsekkaamassa ja tilaamassa ehdottomasti hyvää settiä. Sitten kun sinne tulee setti. Varmasti tulee pian. Tämän päivän aiheen meillä on kaikille tuttu Bean Boozled. En tiedä onko kovinkaan iloinen tämän haasteen jälkeen, kun voi olla kohtuu, miten nyt kattonut videoita, niin voi olla kohtuu karseet. Voi olla, että tulee käyttöä tuolle kipolle. Joo, mulla ainakin mä veikkaan, että tulee käyttöä tälle. Koska mä uskon, että tää on kohtuu raikas maku. Ja kaikkiaan tietää säännöt, pyöritellään tämmöstä taulua, sit katsotaan mikä väri osuu ja sit sen mukaan täältä syödään näitä herkullisia papuja. Eli sieltä tulee joko hyvä tai paha. Mitä toivot? Viimeiset toiveet. Mä voin syödä pelkkää kookosta. Koko is my thing. Mutta onks meillä jotain erikoissääntöjä, elikkä pitääks meidän niellä vai onko meillä oikeus no, myös kyllä mä veikkaan. kippoa? Jos mä nyt sanon, että pitää syödä karkki, niin mä kadun sitä sen jälkeen, kun mä saan ensimmäisen huonon karkin. Mä luulen kanssa. Mä veikkaan, että lähdetään sovitaan, että sen saisit sylkeä pois, jos semmonen. Yes. Ja vedetään me ihan vuorotellen vaan sitten, että tosta muutama kierros kokeeksi siitä, katsotaan vähän mitä tulee. Muutama kierros, siis vedetään samaan aikaan se sama karkki. Vai? Okei, joo, tehdään niin. Katsotaan, kuinka monta kierrosta kestää. Katsotaan kummalla tulee hyvät ja kummalle ne pahat sieltä. Niin, kaikki varmaan nyt on sen verran kattonut näitä videoita, että tietää suurin piirtein noita makuja, mutta koitetaan tuossa vähän samalla sit selostaa, että mitä syödään. Ja täällä on kylmä, joten mä tärisen ihan sen kylmyyden takia. Sanotaan, että kesä alkaa olla aika finaalista tässä kohtaa. Ei mitään, ota siitä ensimmäinen pyöräytys. Mitäs tää? No se jäi nyt tohon puoleen väliin. Otetaan niin se on varmaan, se on toi ruskea. Ruskea. Niin. Se on sitten suklaavanukas tai koiran ruoka. Joo, valitse omasi. Mä oon itse asiassa syönyt kissaruokaa ja kissaruoka on ihan mä en oo syönyt kyllä. Luulen, et en kyllä rupea syömäänkään. Otetaan siitä ensimmäinen testi. Tää oli kyllä koiraruoka. Niin oli tääkin. Ei maistunut laisinkaan suklaalle. Aika rankka. Ja mä luulen, että tää ei olisi kaikista vaikeimmasta päästä. En yhtään kadehdi koiria, aika tunkkainen maku, jos se oikeesti tämän makuista ruokaa on. Joo. Tää maistuu siis muoviselta myös. Joo. Saiko sen maun kiinni? Muovi? No joo, on se kyllä. Jotenkin. Joo. Ei hyvin lähtenyt käyntiin tää pyöräytys. Mut hei, nielastiin. Se joo, on niinku... se oli... Me ollaan voiton puolella. Mä oon vähän jännittämään. Pikkuhiljaa tää touhu. Joo. Ei mitään. Onko valmis seuraavaan? Joo, pistä pyörimään. Taas ei puolella. Joo, otetaan. Se on kyllä enemmän tuon vihreä vilkullisen puolella. Hei, se on joku kauhea. Se on räkä tai päärynä. Mehukas päärynä. Aha! Mut kumpi, onko se nyt se vaaleampi? Se on... pilkullinen. Hei, noissa on vähän sävyeroja, pystytkö mä jotenkin Ei, tossa on pilkullisen vihreä. Tossa on tämmönen kirkas. Tässä on tämmönen kirkas. Mä toivon, että on. Katsotaan, kummonen tää on. No ei oo kyllä päärynä tääkään. Tää on päärynä! Ei ollut yhtään mehukas päärynä. Mä tiesin, että näillä sävyeroilla on jotain ei nyt oo kyllä merkitystä. juuresta kiinni. Ei tää vielä ollut niin paha, ettei niinku pystyis syömään, mutta sanotaan, että en ostais leffasnäksiksi näitä karkkeja kyllä. Maistuuko niinku siltä iteltään? Ei, siis ei tääkään nyt oikein niinku vaikea sanoa, jos niinku maistaa, mitä se on.
Tää päärynä maistui semmoiselle raikkaalle kesämehujäälle. Ei, tää oli vähän tommonen suolainen ja vähän tommonen. Mut hei nielu. Tuoksuu kyllä hyvältä tommonen oikein raikkaalle päärynä. Mä en saanut samaa makua valitettavasti. Ei mitään, ota seuraava pyöräytys sitten. Tästä lähtiin. Nyt tuli toi toinen vihreä, eli se on nyt sitten lime tai... Leikattu nurmikko. No hei, tää ei oo paha. Tän mä uskoin, että me selvitään tästä ihan niinku vaikka olisi huonokin. Joo, katsotaan. Tää on tämmönen kiva vihertävä. Katsotaan mitä on. Siis tää on nurmikko. Lime. Mä en nyt ymmärrä. Mä oon 3... Ihan kun sä ei ollut tuolla syömässä nurmikkoa. No joo, mä tässä syön koko ajan. Mä en ymmärrä. 3 karkkia, kaikki on huono. Tää alkaa... Ei tarvitse laittaa lottoa. No mut hei, sä pakotit mut tähän, niin se on ihan oikeutettu, että... Joo, kyllä se menee nyt ihan omaan piikkiin tää virhe. Vakava niin, virhe. Itse haluan. Ootko valmis seuraavaan? Oon. Hyvä. Toivottavasti saat välillä tää huono. Älä nyt. Aha. Hei, Ai jaa. nyt on kuule mun. Tää on Baby Wipes tai kookos. Joo, ne on vauvan pyllypyyhkiä, tommosia kosteuspyyhkiä. Tai kookos. Mä todellakin toivon, että se on kookos, koska mä tykkään kookoksesta. Tää on tämmönen perusvalkoinen. Katsotaan. Toivottavasti olisi kookos. Mä aloin kypsenä jo. Kyllä tää on tämmönen aika saippuainen. Oisko? Ei tää kyllä huonoa. Tää on vähän tämmönen... vähän peppupyöhä, mutta hajuvesinen. Joo, ei tää kyllä kookoksesta oikein maistunut. Mutta ei tää jotenkin huono ollut. Se oli hyvät peppupyyhkeet. Siis tää maistuu semmoiselta... Jos se oli peppupyy, en mä oikein sanoa. Ja siis on ihan varmaan, koska mä sain kans sen saippuamaan. Tulee vähän mieleen se ruusunlehti hillo tai mitä semmoista kun syötiin siellä kaupassa. Tulee vähän mieleen semmonen joku ruusunlehti hillo tai joku vastaava. Maistuu vähän samalla. Ja sit itse asiassa semmoiset turkkilaiset marmelaadit. Semmoset. Ehkä ne on tehty vauvan peppupyykkistä. Elikkä ei toikaan ollut paha. Ei. No se oli väsynyt pyöräytys. Ai nyt on huono. Nyt on huono. Nyt en tykkää. Keltaiseen meinaat vai? Oliko se keltainen? Vai kumpaa sä nyt meinaat? Joo, kyllä se on toi valkokeltainen. Siitä mä en kyllä ollenkaan nyt varma. Joo, se on toi mätä kananmuna tai sitten voipopcorni. Joo. Nyt mä heitän alapeukkuun. En tykkää heti alkuunkaan. Tässä mun tuuris, koska mulla on 4/4 nyt ollut huonoja. No mut hei, sun tuuri voi kääntyä tässä ja mun tuuri voi kääntyä. Mä toivon todellakin. Mitäs? Se on keltaisia pilkkuja. Tässä ei oo pilkkuja, mutta on saman värin. Oota. Mä oon popcorni-ystävä. Mä toivon, että on todellakin popcornia eikä semmonen... Tää on oikein superpilkukas. Joo. No, katsotaan. Nyt voi olla lähtee kuule penkistä kävelemään. Nää ei tuoksu miltä, nää on hämmentäviä. En uskalla. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Oi, tää oli kyllä. Ai. Sammusko meidän videokamera? Ai. Tää on kyllä. Nyt on rankka. Mä en tiedä pystyykö tähän. Syö nyt se. Ei, kun mä yritän hengittää. Tää on rankka. Ei se suuri kokonaan. No pistä suuta nyt. Tää on kyllä aika rankka. Eikö se ole aika rankka? On! Ai. Mulla on kyllä pakko nielottaa. Ai vittu. Nyt on kyllä. Ei lähde pois se vakuumushuusta.
Mulla vuotaa silmät. One moment. Eiks mun seksikkäät housut? Ai. Noin seksikkäät housut. Tää on vähän liikaa. Mä oon pahoillani, mut mä joutuisin sylkeä tän tänne. Koska... Mennään seuraavaan, pakko saada jotain muut suu. Pää kykenee hengittämään. Ei jumalauta, se on taas sitä koiraruokaa. Itse asiassa otetaanko toi viereinen, koska se on nyt... Kun ei se ole yhtään sen parempi. Oksennus tai persikka. Sopisiko tähän perään? Mun nyt niin vedä laattaleita tästä koko ajan. Mä en tiedä, selviimme tästä. Se maistuu mun Minkä suussa. sä otit? Se maistuu mun suussa niin voimakkaasti vieläkin. Mä otan ton. Kerätä itse. Mun vedä koko ajan niitä laattaa. Siis toi maku niinku jää niin suuhun tiiäks pyörimään, et se on... Toi oli tosi rankan makuinen. Se on niin kauhea, että ei pysty kyllä hengittämään. No, katsotaan nyt tää vielä. Käydään kaikki nää nyt läpi tässä näin ja... Koetaan olla oksentamaan. Joo. Olisi ihan suotava tässä nyt tää kippo. No, pistää nyt menemään. Persikkä toi. Ei. Ei. Ei juma. Vähän kykenetään. Ei jumala. Tää on kidutusta. Musta tuntuu, että hän et kuulu sitä purkkia. Hyvä. Musta tuntuu, että tässä mikä mä ostin, niin tässä ei oo yhtään hyvää karkkia joukossa. Paitsi ne pari mitkä sai. Niin ne mitkä sä söit. Mä en saa yhtään. Nyt mä oon 2 vuotta, mun maistuu niin rektumin suus, että mä en oikein tiedä mitä mä teen. Otetaan joku seuraava. Mun on pakko saada jotain parempaa suu. No niin. Mun lähtee näköä seuraava. Padam pacha. Muuta. Vai otetaanko tota sinistä, koska se on nyt ainakin hyvä. Se on joko mustikka tai hammastahna. Joo, mennäänkö näin? otetaan semmonen. Se on nyt, se ei voi olla kovin huono. Kyllä. Mun on pakko saada jotain muuta. Tää on hammastahna. Siis mä ollaan kaikki näitä niinku huonot. Mut tää on hyvä. Haita. No sama. Tää on hyvä. Jaa, Mut siis oikeesti, kaikki mitä mä oon syönyt huonoja ollut. Siis niinku näitä huonoja. Mä en voi käsittää. Ai. Haisevat sukat tai tutti frutti. Seuraavaksi. Olisiko nyt mun aika loistaa ja ottaa hyvä? Vai vedetäänkö huono edelleen? Mä otan, tää on mun, tää oli siinä hollilla. Tämmönen oikein taiteellisen näkee, tää on kuin maalaus. Hirveen huonosti näkyy. Ops, anteeksi. Ui. Mä otan tän, missä on vähän vaan vihreätä tämmöstä. No, katsotaan parasta. Ei, tää on taas huono. Ei. Joo, niin oli toikin. Onks tässä boksissa yhtään hyvää karkkia? Olet sä saanut ainakin 1 tai 2. Tää on nyt niinku... Tää on liian rankka. Onks se mitään enää mitä meillä on testattu? Onneksi mä oon hammastahnyttua vähän hampaitten välissä. Joo. Toi oli siis tosi rankka. Mä en tiedä. Noin 3 haisevat sukat. Mätä kananmuna oksennus. Ne on niinku siis... Ilme kertoo kaikki. Se on niinku instant kuolema. Joo. Mua naurattaa vaikka mulla on niin huono olo. En voi hyvin meme tähän näin. Joo. Haluatko vielä maistaa jotain? Ois kiinnostunut maistaa niitä hyviäkin, mutta en mä oo saanut yhtään.
Mä ehkä No kykenen. hei, sit meidän pitää niin kauan tätä pyörittää. Mä syön ne kaikki huoneeksi sieltä. Ei sovi heikkovatsaisille tai tämmöisille niinku teeks, ketkä helposti oksentaa, niin se on kyllä aika... Mä en tosiaankaan helposti oksenna. Ja mulla on niinku semmonen instant reaction tulee siitä heti, niin ei. Siis mulla tulee oksennusfiilis todella helposti. Ja Ihan mä oon kakonut pahemmin tässä. Mut sä oot myöskin nielassu ja pureskellut niitä paremmin kuin minä. Pitääks mun uhrautua pureskelemaan joku Sun pitää kunnolla? saada. Mitä sä et saanut? Rotten egg. Se sun on pakko saada. Hei, se oli tuolla. Mä en halua. Oliko sulla semmonen? Joo. Mulla oli, mutta mä puresin sitä kerran. Mä sain sen maun. Ja Mitä sulla sit ei oo? Ei oo. Burgeria sä et saanut. Se ei oo siis lähellekään niin paha kuin noi muut. Anna palaa, Frank. Älä sano, että se on se väärin. Väärinää! Saatko säkin? Joo, Tää on aika hyvä. se oli hyvä. Onpa. Kesämehu jää päärynä. Eli on hyvä. No, Hei, hän ei tykkää niistä hyvistäkään, niin... niin voi olla, että teillä on kyllä kaikki aika rankkoja. No, mutta oli se makeampi kuin se toinen. Hei, Berry Blue mä haluaisin löytää. Joten... Siinä on huono. Saatko sä stinkistokit? Ei kun stokit, kuusokit. Joo, sain. Siis onko sä saanut kaikki? Onko sä Rotten Eggin ja Vomitikin saanut? Joo. Sä koiraruokaa sä et saanut? Sain. Senkin? Mun mielestä sä et pelkkiä hyviä. Miten sä yhtäkkiä oot syönyt Ne on pelkkiä täällä huonoja? purkissa. No testaa tästä nyt vielä yhdet Berry Blue mä haluan koittaa, missä löytyy hammastohjelma. Onko täällä Berry Blueta? En tiedä, mutta hammastohjelma on kyllä hyvä. Maistuu ihan hammastohjelma. Kirjaimellisesti. Toi on kyllä onnistunut toi huonot. Ne saa kyllä semmoisen reaktion aikaan. Tai pelitekijät on todellakin Ne on onnistunut siinä, onnistunut mitä ne on siinä, joo. yrittänyt. Mä ajattelin, että mä oon vähän semmonen, että mä en kovin helposti kyökkää, mutta kyllä täytyy sanoa, että jopa mut on nyt lyöty. Mut hei, söin Rotten Eggin. Mä oon ylpeä itsestäni. Se oli aika rankka. Ei mitään. Tästä saa hyvää källiä tehtyä kavereille. Jätetäänkö noi siihen Joo, mä veikkaan, että tarkoitukseen? mä rupeen nyt källittämään kavereille seuraavaksi. Tervetuloa kylään. Käykää tsekkaamassa näin. Minnan YouTube-kanava. Linkki löytyy alta. Ja myös molempien somet löytyy alta. Käy tsekkaa ne. Jep. Ja heitä yläpeukkuu. Ja me tehdään jatkossakin videoita. Ja mikä tärkein, muista tilata kanavat. Se on moi! Moi!